Burjatian tasavallan pääkaupunki Ulan-Ude tahtoo Baikalin turistikeskukseksi. Baikalin pohjois-, itä- ja eteläpuolella onkin tarjolla muun muassa Venäjän buddhismin keskus, samaaneja ja alkuperäiskulttuuria. Yön voi viettää vaikkapa aidossa juurtassa. Ja tulijoita riittää. Даже могу сказать в процентном соотношении, на 40% больше стало в эти последние годы развиваться туризм. Mutta päähoukutin on maailman suurin, syvin ja puhtain järvi, jonka varaan rakennetaan kovaa kyytiä Venäjän luontomatkailua. Hanke voisi onnistuakin, ellei tämä jo kertaalleen suljettu sellu- ja paperitehdas Irkutskin alueen puolella järven eteläpäässä olisi juuri saanut maan vesihallinnolta toiminnalleen jatkoluvan. Järveen voi päätyä vuoden aikana yli 40 miljoonaa kuutiota vaarallista jätettä. Oikea ekoturisti suuntaakin potkurikoneella Baikalin pohjoisosaan, jonka vesiä ei vielä pilaa minkäänlainen teollisuus. Severodbaikalskin pikkukaupungista on tunnin vedenmatka Baikalin kaikkein pyhimpään Venäjän ensimmäiselle luonnonsuojelualueelle. Tuo tehdas on juuri tästä paikasta katsottuna yli 600 kilometrin päässä, mutta Baikalin kohtalo kiinnostaa ja huolestuttaa siitä huolimatta myös täkäläisiä. Nuori matkailuyrittäjä vie matkailijoita alueelle, jonka kasveista ja eläimistä 2/3 ei esiinny missään muualla maailmassa. Yhdenkin suuren likaajan vaikutukset voivat ulottua kauas. Это, конечно, это все влияет на природу. Становится все меньше рыбы, звери уходят. То есть Байкал может как бы постепенно загрязниться. Uhkana on, että järvi putoaa pois Unescon maailmanperintölistalta ja sen matkailuarvo romahtaa. Это все загрязняет природу. Байкал он один на весь мир. А как бы комбинат можно построить в другом месте. Järvialueen asukkaiden onkin vaikea ymmärtää, miten yksi tehdas voi olla niin tärkeä, että sen takia kannattaa vaarantaa koko Baikal.